Joo, vuosi 2019 tulee jäämään varmaan historiaan tämmöisinä uutuuksien vuosina ja isojen tärkeiden kasvien uutuuksina. Tietenkin kasvilajeja, ryhmiä parannetaan, niitä vahvistetaan, ne antavat kuluttajalle paljon enemmän kuin vanhat kasvilajit. Ja kuluttaja kokee vaan onnistumisen iloa enemmän ja sen takia niistä vaan sitten tulee kaupallisesti tärkeitä tuotteita. Tässä meillä vieressään pelargoneja, ne ovat hybridipelargoneja, ne on risteytetty riippapelargoni ja pystykasvunen pelargoni, jolloin saadaan vähän kovempi solukko, saadaan kestävämpi ja runsaampi kukinta. Nämä on perheinä Kalliope ja siellä on kaksi koko luokkaa, M niin kuin medium ja L niin kuin large. Saatu kasvivoimaa, saatu kukintavoimaa ja kestävyyttä, eli kuluttaja hyötyy valtavasti näistä tuotteista suurempana kukintarunsautena ja kestävämpänä kasvina koko kesän. Ja molemmissa ryhmissä sekä L että M on laaja väriskaala olemassa, jolloin pystytään tekemään niin ruukkuun, niin pystytään tekemään amppeliin upeita väriyhdistelmiä. Toisena superryhmänä siemen lisätty Ahkeraliisa Impatias Valeriana Imara-ryhmä. Impatias koki pahan takaiskun 10 vuotta sitten, kun Eurooppaan levisi hyvin aggressiivinen lehtihomekanta. Ja tämä Imara-ryhmä on nyt ensimmäinen, joka todella kestää sen. Ja tämä on nyt lähes 10 vuotta testattu ja jalostettu ja puhdistettu. Ja nyt on tarjolla 6 puhdasta upeaa väriä. Todellinen Ahkeraliisan comeback. Komeina väreinä ovat tietysti puhdas valkoinen, violetti, roosa ja tutut punainen ja oranssi ja sitten oranssi tähdellä vielä kruunaa yhdistellä. Begonia Top Hat, hybrid begonia, voimakas kasvunen 40-50 senttinen, etenkin julkisyhteisön, kuntien, seurakuntien suosikkikasvi. Hybridipekonioita on muitakin lajikeristeymiä, mutta Top Hat on ainut, jossa on valkoinen mukana. Ja valkoinenhan on todella tärkeä väri kaikessa istutuksessa ja antaa kontrastin mille tahansa. Amppelipetunia tietysti on lajikeryhmä, johon tulee paljon uutuuksia. Meillä on 2 todella upeaa uutuutta tänä vuonna. Valkoinen Sanguna White. Pallomaisella kasvutavalla äärimmäisen runsas kukintainen ja jatkuva kukintainen lajikeryhmä. Ja sen sisareksi veljeksi voisi laittaa upean kaksivärisen Radiant Dark Blue -lajikkeen, jossa on hieno tähtimäinen, lähes klemaattismainen kukka. Molemmat kukkivat myös pallomaisesti, myös sieltä kasvin keskeltä, ei vaan versojen päästä, mikä oli se vanha petunioiden tapa.